Niin, nyt on se aika viikossa, kun taas tehdään kauppakassit. Aloitellaanpa keittokinkkua. Juusto. Makkara, sinisulatejuusto on mielestäni hyvä. Sitten ketsuppi, tää oli muuta loppu. Sitten jauhe lihaa. Kokispulla. Sinappi. Lihapiirakko. Italianpata ainekset. Tää on uutta. Muutama ostin. Kermainen pekonen kinkkupasto. Margariini. Pörrin pyörrykköitä. Saippua. Joo, tässä oli minun kauppakassit tällä kertaa, kun morjens.